Oho, onpas talvisen näköistä ja lumista. Se on muuten tänään. Onko torstai toivoa täynnä? En ole ihan varma, mutta luukkua etitään. Joulukuu on jo yli puolen välin ja täällähän on lämmin tunnelma. Se on muuten huomenna vapaa päivä. Joten tänään voisi ehkä jotain kivaa. Luukku 16 on siinä. Eihän tää ole todellista. Täällähän on happalasi. No mut hei, kiitti. Tosi kiva juttu. Se on siinä. Se on nyt tyhjä kaljalasi näin vapaapäivän aattona. Se on aina hieno juttu. Eipä siinä mitään. Hei, kiitoksia tälle luukulle tästä ja palaillaan sitten taas huomenna. Tai nyt vähän vaivaamaan toi. Hei, entä? Ei ole todellista. Siellä oli hoppa piste vielä. No nythän tää muuttui paljon iloisemmaksi. Hoppa Florida Vaise. Ei sentään Vaise. Ja se on 5.2. Tää on aito artesaani olutta. Ja mistä niin? Kymenlaaksosta. Ei muuta kuin maistetaan pois. Ja niin on lasi täynnä sitä itseänsä. Aitoa artesaani olutta Kymenlaaksosta. Tilannehan on se, että jos ja mitä kun ikinä joulukalenterin luukku mulle antaa, niin se otetaan vastaan. Aina se ei ole välttämättä niin miellyttävä juttu, ja joskus on saattanut jopa tulla ihan tyhjä arpa. Mutta tää on kyllä sieltä parhaimmasta päästä. Vitsi, miten hyvä bisse. Ei mitään muuta kuin hyvää loppuviikkoa ja huomenna perjantain kibis. Morjestaan.